se meni oikein kivasti viime kesä Sappeessa ja samoin seuraava kesä on tulossa sitten Sappeessa tosiaan yhden tähden hotellin parissa. Mitä odotat ensi kesällä? Paljon ihmisiä, toivottavasti lämmintä kesää ja ehdottomasti hyvää musiikkia ja reipasta kesäteatterimieltä kaikille. Juissa musikaali oli aikamoinen elämys ja sai ihmiset liikuttumaan katsomossa. Miten ensi kesän juttu poikkeaa? Kyllä mä luulen, että... Mikä on se, ne muutamat erot, mitä on sitä? Joo, mä luulen, että ensi kesän teatterihan on tavallaan enemmän komediaa, että viime kesä meni enemmän draaman parissa ja toki siinäkin oli näitä iloisia hetkiä, mutta että ensi kesä on sitten suurta naurua ja riemua sitten ja rakkautta. No vielä viime kesästä joku tärppi, mitä tapahtui sellaista kulisseissa, mikä jäi itsellesi mieleen, mitä yleisö ei koskaan saanut kuulla? Voi kauhee. Siellä tapahtui niin monenlaista, että apua. Tätä pitäisi oikein miettiä. Okei, se hitsaa porukan yhteen, että sen ymmärtää, että siellä on aivan oma huumori. Kyllä, siellä on erittäin paljon huumoria, mutta tosiaan se yksi hauskimmista tilanteista oli toki se, että kun teatterin katos rämähti alas ja kun vettä tuli niin kuin aisasta, mutta toivottavasti ensi kesänä sitten ei ole samaa tilannetta. Okei, kiitos.